Kierinki on sodan tuholta säästynyt kaunis peräpohjalainen kylämiljoon sodankylän kunnan lounaisosassa. Tilojen päärakennukset ovat kookkaita ja kauniisti koristeltuja. Yhtenäisen rakennustavan ja rakennusten sijoittelun ansiosta kyläkuva on tasapainoinen. Pääosa kylän asutuksesta sijoittuu Kieringivaaran rinteelle, jota kiertää 4,5 kilometrin pituinen kylätie. Kierinki on luokiteltu valtakunnallisesti arvokkaaksi maisema-alueeksi. Kieringin kylä on vesien äärellä. Kieringin nimi tulee kosken voimakkaasta pyörteestä, jota on sanottu kierikiksi. Kieringin asukasluku vaihtelee 120 vakiasukkaan ja runsaan vapaa-ajan asukasluvun myötä vuoden ajasta riippuen. Pienestä koostaan huolimatta kylässä järjestetään paljon tapahtumia kulttuurin ja harrastuksen saralla. Kylän pääelikeinot ovat maa- ja metsätalous sekä poronhoito. Perinteet elävät kylässä vahvana käsityötaito, eräkulttuuri, perinneruuat ja yhteisöllisyys ovat osa kierinkiä. Tänä päivänä kierinki on kuulu monista tapahtumistaan, muun muassa kesäisistä teatterivestivaaleista sekä elokorjuajan maaseutumarkkinoista.